Ajetta. Tuolla on slurppi tuolla alhaalla. Takaa ampuu. Okei. Hei tyypit, jos te olette pelaatte Fortnitea, niin jos te olette tukea meikään, niin menkää item shoppiin. Sitten menkää support the creator, kirjoittakaa meikän nimi siihen. Se on aina, mitä voin pyytää teiltä. Ja toiseksi vielä, että voitte kertoa teidän friendille, että tekis kans samoin. No niin, hei. Äijä, sai vielä. Saatte se. GG's. Ota pota. Yksi. On 13. Äijä veti huolella. Mulla oli yksi. Tää on ihan paras pelimuoto. Me voitettiin peli. Ai vitsi, se kuolema oli nöyrytys. Huhhuh. Ai että. Seuraava peli. Ei bro, nyt saatiin noin kaikki alas vedetty. Tsiikataan nyt mikä on meininki. Meininki on se, että täällä on ihan porukka ihan dead. Porukka on dead bro. Nyt tarvitaan vaan matskua ihan sikkenä. Kattonut selvitääks kahdestaan tää rundi. Tehdään sit näin. Aina tulee ei. Aina on tuolla. Okei, okay, no. Mutta vähän rakennusmatskua, tiiäks mä valmistaudun. Mitä hittoa? Oh my god. Onks se siellä sun luona? Eikö mä pääse ylös? Noni. Missä on? Missä? Okei. Dokke. Mä saan sen. Vedä sä vaan noin. Joku ampuu ylhäältä. Ai ylhäältä vai? Tässä mä en muu edes. Nois. Tää on näin. Mitäs ottaa se nopeampi ase, tiiäks täs? Prrrrrrr. Niistä näkyy nähdä kyllä niitä nopea, niitä hyvää, hyviä. Se on rakettivara. On vai? Ei väärä ase. Jes, sä siilas. Oh my god, vitsi mä lensin kovaa. Shii. Se on ylhäällä ei. Vedin slurpi. No hakee okay, toi. What? That's a cold trick, bro. Hei, se oli such a noob.
Kato mua, kato mua. Hittu toi meni kovaa. Se näyttää oudolle, kun se silleen tavallaan juoksee sinne, niin sen kädet menee sikanopea. Ei, sinne tuli just toi. Mä laitan strippi lähellä. Laita vaan. Pystyt sä droppaa heinoinen. Mä droppasin jaa! Aaaaah! Mä sanoin, että droppaa alueelle. Ei kun sä sanoit, että sä droppaat alueelle. No ei voi mitään. No. Mitä vittu? Aaaaah! Ei voi mitään, ne on nyt ihan turhia. Paljon sulla on? Nolla. Paikka. Mä luulen, että sä otit ne sit takasin tälläs. Kun sä näit, että mä oon jossain ihan kuusessa. Mä luulen, että sä näit siellä, kun mä etin ne sinne. Sä katoit vielä ihan kuusessa. Äijä, mä en tiedä. Mulla on tota noin tää... Launchpadi. Mulki on. Mä täällä näin ei. Tuu suoraan edes. Ai solvi, solvi, solvi. Nice, tuu nopee. Mis siis hän lähe? Sä vaikutti niin noobilta, sen takia mä yritin pellellä sen kaa. Ei kannata pelätä kenenkäänkaan. Se on totta. Onks sulla kaikki, mitä sulla on hiilausta? Jää, mä otan ton mietkinen tästä nopeen. Joo. Tästä tulee voittaa peli. Ala. Chilling, killing things. Mistä kiinni, mistä kiinni, mistä kiinni. Kuuluks hänne joku? Ei minä rakentele tuo. Minä puuha petele. Tarvitset sä matskuu? Ei, ei tarvii kiitti. Hei, nyt joku rakentaa. Eikö sä oot sinä? Sinä siellä teppustelet. Hei, tossa on toi ase. Tuo on parempi. Ei joo. Ihan paras tää osu aina. Ja mennään alueelle sitten katsotaan meniä. Ui, mä oon nopee. Oh my god. Ohohohoho! Täällä ei, täällä ei. Okei, okay, missä? Kato mua, mä rakensin niinku kunnon. Mä oon jumis. Sun ammutaa takaan teosta, mä en tiedä mistä. Tuo. Aijaa! Fuck! Oh, nyt pakene! Tää ei pellele, Ei ihan, ei avoimella alueella hei. Mennä vaan, nyt on vikat. Joo, mä jeesus on täältä ylhäältä. Mennään ne lovelle. Mä heitän raketille. Ai vittu! Ei, ai, älä yksin! No on loput, no on loput. Hei, siinä on kaksi äijää vaan, ne on molemmat. Mene nopeesti. Ne on molemmat loveja. Heitä raketteja vaan. Tänä ammu vaikka jollain muulle sitten. Hyvä! Nice! Hei! Solvi, yksi isku se on siinä. Vai okay. Heitä rakettia siihen, okei. Sydä hakkaa kuin huutavalla.
Joo, bot, joo, bottu, joo, bottui. Ai, bottu, bottu, joo, joo, hyvä idea. Unohin. Kuoli jotenkin oudosti. Ups. Oho. Tota mä en tajunnut. Slurppi. Oi, syö slurppi. Ota, ota toi toinen raketti, se on parempi. Tulee. Ei vaan ylös, laita siihen lattia. Oi, kova, yksi. Siihen, taktinen. Ota vaan pumpu sää ja... Älä anna sen revaa sen peli. Revaaksen? Lata sen, joo. Missä se on se frendi? Se on siellä oikealla. Tässä on. Siinä. Käympään tuossa. Just siinä. Siinä. Siinä alla. Siinä just. Kuoli. Eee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 e
Oh damn! Nyt lois tää party! We got some party, bro! Come on, man! Come on! Damn, äijä sä tajuu! Siis mun sydän hakkaa niin huolelle, niin kuin mistään rajaa. Oh my god! Oh damn! Damn! Ai mä saan rekille kaiken. Oikeesti hyvä. Joo. Ai vitsi oikeesti tyypit, meni ihan sairaan jees. Mut hei tyypit, jos te ootte pelatte Fortnitea, niin jos te ootte tukee meikään, niin menkää item shoppiin. Sit menkää support the creator, kirjoittakaa meikän nimi siihen. Se on aina, mitä voi pyytää teiltä. Ja toiseksi vielä, että voitte kertoa teidän friendille, että tekis kans samoin. Mut hei, kiitti kaikille, kun katsoitte ja let's go. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now.